liikkeelle kolmas erä, tytöt 15-4 kertaa 100 metriä, erätään 2, Espoo IF on siis Suomen tilasto 5, tummassa asussaan numero 35 Espoo IF, ja hyvin vetää aloittaja Kaisua Torppa. Marielle Gustafsson menee sitten Espoon kakkososuutta. Ja näin vaihto kohtuu hyvä tuolla takasuoran lopussa. Ja Espoon Saaka Andersson vie nyt sitten viestiä ja Iida Ounaslehto on Espoon ankkuri. Näin tulee rataa 2. Espoo IF kärjessä, ankkurina on Iida Ounaslehto. Ja näin Iida painelee erävoittoon ja suoraan finaaliin. Ja ulkoa tulee sitten Raision kuula, Johanna Kylmänen. Näin Espoo IF voittaa 49-89, toinen alle 5.